Sitten seuraava vaihe on niin, että pitää laittaa epoksi tuohon sisäreunaan, ettei se lähde sieltä ihmeessä kosteutta tuonne puuytimeen. Paklan bioepoksi, mikä on tehty jostain männyistä. Eli luonnon materiaalia. Hyvä suosi aina semmoista luontoystävällistä. Nyt. Missä ne ohjeet on? Mä kirjoitin ne johonkin. Paras tulee kun itse tekee. Vai mitä? Niin. Todella, vanhat käsittelyä. Veitto 7. Tää on lähettyä. Kato.